Rauhaa teille kaikille. Mä miettinyt tätä päivää tuolta ajatuksin, että puhu palvelijasi kuulee. Tämä on monesti sellainen ajatus, mikä mulla tulee, kun mä lähden miettimään saarnaa ja miettimään, että mitä sitä voisi jakaa eri tilanteissa, mihinkä tarvii sanaa valmistella. Ja tästä jotain ajatuksia sitten on koonnut, mitä nämä sanat sisältää, jos rukoilemme, että puhu palvelijasi kuulee. Onko tämä ollut myös sinun rukouksesi? Minulle se on siis tuttu ajatus tässä työssäni ja rukoustyössäni. Nämä sanat liittyvät Samuelin elämään ja haluankin tähän pohjustuksena lukea sieltä ensimmäisestä Samuelin kirjan luvusta 3 nuo jakeet, joissa tämä rukous myös mainitaan. Eli ensimmäinen Samuelin kirja ja luku 3 jakeet 1-18. Samuel poika palveli Herraa Eelin johdolla. Herran sana oli siihen aikaan harvinainen, eivätkä näyt olleet tavallisia. Kerran tuohon aikaan Eeli makasi vuoteellaan. Hänen silmänsä olivat alkaneet hämärtyä, eikä hän nähnyt kunnolla. Jumalan lamppu ei ollut vielä sammunut, ja Samuel makasi vuoteellaan Herran huoneessa, jossa Jumalan liitonarkku oli. Silloin Herra kutsui Samuelia, hän vastasi, tässä olen. Ja Samuel juoksi Eelin luo ja sanoi, tässä olen, sinä kutsuit minua. Mutta Eeli vastasi, en ole kutsunut, mene takaisin nukkumaan. Samuel meni vuoteelleen. Herra kutsui Samuelia uudelleen. Samuel nousi, meni Eelin luo ja sanoi, tässä olen, sinähän kutsuit minua. Mutta Eeli vastasi, en kutsunut, poikani, mene takaisin nukkumaan. Samuel ei vielä silloin tuntenut Herraa, eikä Herran sana ollut vielä ilmestynyt hänelle. Herra kutsui Samuelia vielä 3. kerran. Samuel nousi ja meni Eelin luo ja sanoi, tässä olen. Sinä kutsuit minua. Silloin Eeli ymmärsi, että Herra oli kutsunut poikaa. Hän sanoi Samuelille, mene nukkumaan, ja jos sinua vielä kutsutaan, sano, puhu Herra, palvelijasi kuulee. Ja Samuel meni vuoteelleen. Sitten Herra tuli, seisahtui ja kutsui häntä, kuten edelliselläkin kerroilla. Samuel, Samuel. Samuel vastasi, puhu, palvelijasi kuulee. Herra sanoi Samuelille, katso, minä teen Israelissa sellaisen teon, että joka siitä kuulee, sen molemmat korvat soivat. Sinä päivänä minä annan toteutua Eelille alusta loppuun asti kaiken, mitä olen hänen suvustaan puhunut. Minä olen ilmoittanut hänelle, että minä tuomitsen ikuisiksi ajoiksi hänen sukunsa sen rikoksen tähden, ettei hän nuhdellut poikiaan, vaikka tiesi heidän häpäisevän Jumalaa. Sen tähden minä olen vannonut Eelin suulle, ettei sen rikosta koskaan soviteta, ei teurasuhrilla eikä ruokauhrilla. Samuel makasi aamuun asti ja avasi sitten Herran huoneen ovet. Hän pelkäsi kertoa saamaansa näkyä Eelille. Mutta Eeli kutsui Samuelia ja sanoi, poikani Samuel. Hän vastasi, tässä olen. Eeli sanoi, mistä asiasta hän sinulle puhui? Älä vain salaa sitä minulta, Jumala rankaiskoon sinua nyt ja vastakin, jos salaat minulta mitään siitä, mitä hän sinulle puhui. Niin Samuel kertoi hänelle kaiken, salaamatta häneltä mitään. Eeli sanoi, hän on Herra, hän tekee, mitä hyväksi näkee. Ensimmäinen asia, mitä mulla tuli tästä mieleen, miten me voimme elämässämme kokea, että Jumala voisi meille puhua, niin ensimmäisenä, että vietä aikaa Jumalan kanssa. Tässä Samuel oli Herran huoneessa, hänen edessään vietti aikaa Jumalan edessä. Jos sinä muistelet omia kokemuksiasi seurustelusta, saatat muistaa, että aikaa keskustelemiseen ja tutustumiseen löytyi aina. Siihen, että halusi siihen uuteen ihmiseen, ihastukseen tutustua, halusi hänestä tietää, niin siihen tuntui löytyvän aikaa. Haluamme kuulla ja tietää toisesta kaiken.
haluamme mahdollisimman paljon viettää aikaa toisen kanssa. Ihastuminen ja rakastuminen saavat käytöksemme ja ajankäytön tapamme muuttumaan hetkessä. Olisiko meidän mahdollista saavuttaa jotain samaa oman uskonelämäämme? Voisimmeko olla niin rakastuneita Jumalaan, että me haluamme viettää hänen kanssaan aikaa, ihastuneita Jumalaan, että haluamme hänen kanssaan viettää samalla tavalla aikaa kuin silloin, kun koemme täällä maan päällä niitä tunteita jotain vastakkaista sukupuolta kohtaan. Puolison kanssa elämä tasaantuu seurustelun jälkeen, mutta vietät yhä edelleen saman ihmisen kanssa aikaa ja jaat elämääsi hänen kanssaan. Vaikka meillä ei olisi sitä valtavaa rakkauden tunnetta koko aika sisällä, niin onko meillä silti halu viettää siellä Jumalan edessä aikaa? Meidän Jumalasuhteemme pysyy kunnossa vain, jos käytämme siihen aikaamme. Samuel oli luvattu Herralle jo ennen syntymäänsä. Siellä edelliset luvut kertovat siitä, miten Samuel luvattiin Herralle, kun hän pääsi lapsettomuudesta, tämä Hanna, niin hän sai sitten, lupasi Samuelin antaa Jumalan käyttöön. Tästä johtuen Samuel vietti aikaa Jumalan huoneessa. Toisaalta Samuel oli myös pakotettu siihen, että hän oli siellä Jumalan huoneessa ja hänellä ei ollut vaihtoehtoja. Samuel oli niin sanotusti määrätty palvelemaan Jumalaa. En tiedä, olisiko hän halunnut tehdä muuta. Voi olla, että pikkupoikana joku muukin asiat saattoi ehkä kiinnostaa kuin se Jumalan palveleminen ja siellä niiden asioiden opiskelu. Mutta Samuel kuitenkin oli kuuliainen ja vietti aikaa siellä Herran huoneessa. Hän oli siellä pappi Eelin ohjauksessa ja vietti siellä Jumalan edessä aikaa. Jos haluamme oppia tuntemaan Jumalaa, meidän tulee erottaa omasta ajastamme hetki, jollain pysähdymme kuuntelemaan, mitä Jumala haluaa meille puhua. Jos me ei varata sitä aikaa ja tehdä päätöstä, että keskitymme Jumalaan tiettyyn aikaan päivästä, tulee se aika käytettyä kaikkeen muuhun. Varsinkin tässä nykyyhteiskunnan, sosiaalisen median ja kaiken tietotulvan ja kaiken muun ympäröiminä, niin se aika menee helposti muuhun. Uutisia lukiessa ja monta muuta asiaa täyttää meidän elämämme. Meillä on usein kova kiire päällä, ja jos emme sitä aikaa varaa, että tämän ajan käytän Jumalalle, niin se jää Jumalan edessä viipyminen välistä. Jumalan edessä hiljentyminen auttaa meitä hetkeksi pysäyttämään tuota vauhtia, joka meillä monesti on. Se auttaa meitä, niin kuin tuo Leevikin tuosta levosta puhui, niin se auttaa meitä myös siihen lepoon, kun me pysähdymme sieltä arjen kiireestä, arjen oravan pyörästä siihen Jumalan läsnäoloon, hänen eteensä, hänen etsimisensä. Uudessa testamentissa opetetaan, kuinka meidän tulisi hiljentyä kuuntelemaan. Omassa kammiossa hiljentyminen on näkyvissä myös Jeesuksen opetuksessa. Jeesus vuorisaarnassaan Matteuksen evankeliumin 6. luku ja 6. jae sanoo näin: vaan sinä, kun rukoilet, mene kammiosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Jeesus itse toteutti tätä elämässään. Luukkaan evankeliumista esimerkiksi löytyy monta mainintaa, kuinka Jeesus vetäytyy yksinäisyyteen rukoilemaan. En tiedä, kuinka paljon Jeesus pystyy siellä omassa kodissaan olemaan rauhassa ja vetäytymään rukoilemaan, mutta monesti näkyy, kuinka hän johonkin vuorelle tai luontoon hiljaiseen paikkaan etsiytyi ja siellä meni Jumalan eteen rukoilemaan. Jeesus Jumalan poikana,
Hän piti hiljentymistä tarpeellisena. Hän piti sitä, että hän sieltä niistä ihmiskohtaamisten jälkeen ja kaiken sen hälinän jälkeen, mitä hänellä oli siinä ympärillään, niin sen jälkeen meni hiljentymään, meni rukoilemaan Jumalaa, etsimään Jumalaa. Kuinka paljon enemmän me tarvitsemmekaan tuota samaa ihmisinä. Jeesus oli toki ihminen, mutta hän oli myös Jumalan poika. Silti hän tarvitsi tuota hiljentymistä. Kuinka paljon me tarvitsemme ihmisinä tuota samaa hiljentymistä. Eli ensimmäisenä oli, että vietämme aikaa Jumalan kanssa. Toisena on opi kuuntelemaan. Tässä Samuelkin opetteli kuuntelemaan Jumalan ääntä. Hän ei vielä tunnistanut Jumalan ääntä, niin kuin tuossa tekstissä sanottiin. Kuuntelemisen taito täytyy siis opetella. Sitä ei ihmisellä ole automaattisesti. Tarkoitan sitä, että me osaisimme tunnistaa ne äänet ja viestit, joihin meidän tulee keskittyä ja minkä mukaan toimia. Kuuloaistihan ottaa monenmoisia havaintoja vastaan ja eri puolilta. Ja itsellä ainakin tahtoo olla se, että jos olen jossain ihmispaljoudessa ja keskustelen jonkun kanssa, niin sitten helposti voi ollakin, että lähden kuuntelemaan sitä viereistä porukkaa, joka siinä juttelee, enkä keskitykään enää siihen keskusteluun, jonka kanssa olen siinä vuorovaikutuksessa, jonka kanssa juttelen. Eli meidän täytyy oppia keskittymään kuuntelemaan sitä, jonka kanssa olemme vuorovaikutuksessa. Meidän ympärillämme siis tulvii paljon eri ääniä. Myös lapsi kuulee monia ääniä. He oppivat tunnistamaan isän ja äidin äänen. Ne ovat turvallisia. Jo siellä äidin kohdussa he kuulevat niitä isän ja äidin ääntä eniten. He oppivat niitä tunnistamaan ja sitten kun he tänne maailmaan syntyvät, niin he tietävät, että nämä ovat ne turvalliset äänet, joihin he voivat luottaa. Siinä on myös eroja, että toisilla kova meteli, se häiritsee, ei pysty keskittymään ja kuulemaan, mitä toinen sanoo. Ja toisilla se voi olla toisinpäin, että se auttaa keskittymään, jos on hälinää ympärillä, niin sä pystyt paremmin keskittymään siihen, mitä sanotaan. Niin kuin lapsilla tuntuu olevan välillä valikoiva kuulo, saattaa meilläkin Jumalan meille puhuessa olla valikoiva, että mä kuulen kyllä ton, mitä Jumala sanoo, mutta tota mä en nyt oikein halua kuulla, että en usko, että tuo oli Jumalan, että kyllä se varmaan oli mun omia ajatuksia tai sieluvihollisen ajatuksia, että toi tuskin oli Jumalan puhetta. Lapsille, kun puhuu karkista tai lahjoista tai jostain muusta mukavasta, niin silloin ollaan kyllä herkällä korvalla kuulemassa, mutta kun mainitaan siivous tai kielto tekemästä jotain tai jotain muuta ei niin mukavaa puhutaan, niin silloin tuntuu, että puhutaan kuuroille korville. Onko meillä samalla tavalla, että kun Jumala meitä nuhtelee tai ojentaa, niin me emme halua sitä kuulla ja huomata, mutta sitten kun hän antaa siunauksiaan, niin silloin kyllä otamme niitä mieluusti vastaan. Samuel siis harjoitteli myös tuota kuullun ymmärtämistä. Herra oli hylännyt Eelin ja hänen poikansa heidän tottelemattomuutensa tähden. Tuossa ensimmäisessä jakeessa sanotaankin, että Herran ilmestyminen oli tuohon aikaan harvinaista. Jumalan kutsuessa Samuelia ei hän tiennyt sen olevan Jumala. Hänellä ei ollut siis mitään kokemusta, että kaikkivaltias Jumala ottaisi häneen yhteyttä. Hän oli pienestä pitäen opetettu palvelemaan Jumalaa, mutta hänellä ei ollut opetettu sitä, että Jumala voisi ottaa hänen yhteyttä. Se oli hänelle vielä outoa ja tuntematonta. Eelikin tajusi asian vasta 3. kerran jälkeen, että se on Jumala, joka kutsuu tuota poikaa. Vaikka Eeli oli pitkän elämän jo elänyt, hän oli varmasti silloin nuoruudessaan
palvellut ihan ehyinkin sydämin Jumalaa ja tehnyt niin kuin oikein on ja oppinut tuntemaan Jumalaa ja näin, mutta kuitenkin hän nyt ei tuota heti muistanut, tajunnut, että Jumala on se, joka puhuu. 4. kerralla Samuel osasi sitten vastata, kun Eeli oli hänelle kertonut, että Jumala yrittää hänen ottaa kontaktia. Hän osasi vastata ja kuunnella, mitä Jumalalla on sanottavana. Samuel ei heti erottanut, kuka hänelle puhui. Hän oletti puhujan olevan Eeli. Mutta opastuksen avulla Samuel oppi tuntemaan, kuka häntä kutsui. Onko meitä opastettu kuulemaan? Onko meitä opetettu erottamaan, mikä on Jumalan puhetta, mikä jostain muualta? Kuulemmeko me Jumalan äänen ja erotammeko sen muista äänistä? Tämä sana on ainakin täynnä Jumalan puhetta meille. Tätä kun me luemme, täältä me kuulemme Jumalan äänen. Nykyään Jumalan ilmestyminen ja hänen äänensä kuuleminen eivät ole harvinaisia ilmiöitä. Jokaisella uudesti syntyneellä on mahdollisuus kuulla Jumalan ääni. Pyhä Henki on se, joka puhuu meille. Harvemmin kuulemme korvin Jumalan äänen, mutta sekin on mahdollista. Yleisin tapa on Pyhän Hengen puhe meidän sydämiimme. Näyt ja ilmestykset, unet ovat myös keino, jolla Jumala puhuu, joiden kautta Jumala ilmestyy. Jumala voi käyttää mitä erilaisempia keinoja tuodaksensa asian esille. Itse olen ainakin monesti tuon kauniin luonnonkin tuntenut puhuvan Jumalan tekoja, Jumalan asioita. Eli myös Jumala voi luontonsa kautta meille puhua. Meidän tulee opetella siis kuuntelemaan hänen ääntään. Jumalan ääni on rakastava ja lempeä. Silloinkin kun hän nuhtelee lempeästi. Silloinkin kun hän ojentaa lempeästi. Hiljaisuudessa kuunteleminen on helpompaa. Samuel oppi tuntemaan Jumalan äänen ja kuuntelemaan häntä suhteellisen nopeasti. Uskon, että meillä oppimiseen vaikuttaa se, kuinka paljon vietämme aikaa Jumalamme kanssa. Päästään siihen ensimmäiseen kohtaan, vietä aikaa Jumalan kanssa. Eli meidän täytyy viettää Jumalan kanssa aikaa ja oppia kuuntelemaan Jumalan ääntä. Sitten 3. Jumala on puhunut meille. Hän puhui Samuelille, mitä Samuelin täytyy seuraavaksi tehdä. Tuoda sanoma julki. Eli 3. asiana haluan ottaa tuon lukemani pätkän 15. jakeen. Eli 1. Samuelin kirja 3 ja 15. Samuel makasi aamuun asti ja avasi sitten Herranhuoneen ovet. Hän pelkäsi kertoa saamaansa näkyä Eelille. Samueliin valtasi pelko siitä tuon sanoman tähden, minkä hän oli Jumalalta saanut. Hän oli saanut tuomion sanat Eelille. Voin kuvitella, kuinka Samuel ei saa nukutuksi sen jälkeen, kun on kuullut Jumalan sanat Eelille. Pieni poika, joka on kasvanut Eelin opastuksessa, on ikään kuin katsoo Eeliä ylöspäin, että hän on minun oppi-isäni ja opettanut minulle kaikki nämä, miten Jumalaa palvellaan. Ja nyt minun pitäisi tuolle oppi-isälle kertoa tämä Jumalan puhe. Pojan mielessä varmasti pyöri ajatus, että miten voi itseään vanhemmalle oppi-isälle mennä tuollaista kertomaan. Eeli kuitenkin tivasi asiaa heti ensimmäisenä heidän
aamulla tavatessaan. Hän vannotti Samuelia kertomaan kaiken. Meillä voi joskus olla sama tilanne, että pelkäämme tuoda esille sen, mitä olemme kuulleet Jumalan puhuvan. Voi olla, että joskus se ei olekaan pelkkää sitä hyvää ja rakkautta ja kaikkea tätä, mitä Jumala pyytää tuomaan esille, vaan joskus se voi olla jotain parannuksen tekoon tai muuhun tämmöiseen meidän mielestä negatiiviseen asiaan liittyvää, ja se voi tehdä siitä vaikean tuoda esille. Mutta siinäkin me saamme silloin, jos meillä on tällainen niin sanotusti negatiivinen sanoma, niin me saamme pyytää Jumalalta, että me voisimme tuoda sen rakkaudella ja lempeästi esiin. Vanhasta testamentista löytyy myös esimerkki, kuinka Jumalan puhe ei miellyttänyt ja yritettiin paeta tuota annettua tehtävää. Profeetta Joona, hän ei halunnut saamaansa sanomaa viedä niiniveläisille, vaan hän lähti pakoon, lähti päinvastaiseen suuntaan. Kun lopulta Joona vei sen viestin, hän odotti, että ne käy ne sanat toteen, mutta sitten hän pettyikin, kun tuomioita ei tullutkaan, ja oli vihainen Jumalalle. Meidän tehtävämme on olla Jumalan sanansaattajia, kertoa se sanoma. Me emme sen jälkeen, kun me olemme välittäneet tuon sanoman, niin meidän ei tarvitse sitä hätäillä, että toteutuuko se vai ei. Niin kuin tässäkin oli parannuksen teosta kyse, että tuo kaupunki kääntyy Jumalan eteen, niin silloin se tuomio ei kohdannutkaan tuota kaupunkia. Mutta meidän tehtävä on tuoda se sanoma, oli se mikä hyvänsä, ja Jumala huolehtii lopusta. Jumala katsoo sitten, miten toimii. No, voi ajatella, että no ei Jumala mulle mitään sanomia anna tai mitään tällaisia puhetta, että mun täytyisi nyt joku jollekin kertoa. Mutta meillä kaikilla on ainakin yksi sanoma Jumalalta, ja se on evankeliumi. Siellä Matteuksen evankeliumin viimeisissä jakeissa Jeesus antaa tehtävän, menkää kaikkeen maailmaan ja kertokaa evankeliumi kaikille luoduille. Kun vietämme aikaa Jumalan kanssa ja opimme kuuntelemaan häntä, saamme varmasti tarkempia ohjeita myös siihen evankeliumin levittämiseen. Se voi tuntua haasteelta, isolta askeleelta, että miten minä näillä ominaisuuksilla, mitä minulla on tällä luonteen piirteillä, miten näillä voi viedä sitä Jumalan evankeliumia, Jumalan sanaa eteenpäin. Mutta Jumala osaa ottaa meidät käyttöömme ja käyttää niitä avuja, mitä meille on annettu, mitä hän on meihin luonut hyväkseen tuossa työssä. Sillä Jumala haluaa käyttää meitä siellä arjen keskellä. Hän ei halua käyttää pelkästään niitä, joilla on selvä kutsu ja pallo sydämessä, että mä lähden tuonne lähetyskentille tai mä oon evankelistan kutsu, että mä evankelioin ja pidän evankeliointipuheita ja saarnoja tai että mä oon pastori paimen, että mä paimennan seurakuntaa, vaan hän haluaa ihan meitä jokaista käyttää siellä, missä me olemme työpaikalla, ihmisten keskellä, harrastuksissa, missä itse meistä kukin onkaan, elääkään, niin siellä Jumala haluaa meitä käyttää. Siellä hän voi niitä meidän ominaisuuksiamme, meidän vahvuuksiamme, meidän heikkouksiammekin ottaa käyttöönsä ja niiden kautta toimia. Meidän ei tarvitse omin voimin viedä tätä sanomaa, vaan meille on annettu rohkeudeksi ja voimaksi Pyhä Henki. Pyhän Hengen kanssa työskennellessä saat kokea onnistumisia siinä sinun palveluksessasi.
Eli saamme sitä sanomaa, mitä Jumala haluaa meidän levittää. Kun me vietämme Jumalan kanssa aikaa, opimme kuuntelemaan häntä, niin hän voi antaa meille myös tämmöisiä erilaisempiakin, jotain yksityiskohtaisempiakin kuin pelkästään tämä evankeliumin sanoma. Hän voi antaa meille sanomia, jotka hän haluaa jollekin tietylle ihmiselle, ihmisjoukolle tai ryhmälle välittää, että me välitämme. Niin meidän tulee olla tässä kaikessa kuuliaisia ja viedä se sanoma. Eli vielä kertaan. Ensimmäisenä vietä aikaa Jumalan kanssa. Sitten me saadaan jakaa ne meidän huolet ja murheet Jumalalle, mutta meidän tulee myös opetella kuuntelemaan, mitä Jumala haluaa minulle puhua. Että me emme pelkästään niitä huolia ja murheita kanna kaikkia Jumalan eteen ja sitten, että no nyt mun täytyykin jatkaa näitä askareita ja tehdä tuota tämä ja mennä sinne ja tuonne, vaan että me viivymme sen jälkeen, kun me olemme saaneet ne omat asiamme Jumalalle tuotua, niin kuuntelemaan, mitä hän haluaa puhua meille, miten hän haluaa kenties lohduttaa, rohkaista, kasvattaa meitä. Ja sitten ole rohkea tuomaan se sanoma, jonka Jumala pyytää jakamaan. Joskus siinä on enemmän sitä oman astian makua siinä sanomassa. Joskus se on täysin se, mitä Jumala on tarkoittanut, mutta sitäkin me voimme opetella ja siinäkin me voimme kasvaa ja kehittyä, että miten me sanomme, miten me tuomme sen, miten se voi olla juuri se ajatus, juuri se asia, minkä Jumala haluaa, niin että siitä jää pois se, mikä on meistä itsestä. Sekään ei ole vaarallista, vaikka me joskus jakaisimme jonkun semmoisen ajatuksen, mikä on meistä itsestä. Siitäkin me voimme ottaa oppia ja mennä eteenpäin. Uskon, että Jumala haluaa meitä jokaista käyttää. Saakoon meidän rukouksemme olla, puhu, palvelijasi kuulee. Aamen. Käydään nyt rukoukseen. Saamme tuoda Jumalalle ne asiat, mitkä meidän mieltä painaa. Onko teillä rukousaiheita, mitä haluatte tuoda? Siellä käsiä nousee. Kiitos siitä, Herra, että sinä tiedät ja tunnet kaiken. Ja kiitos siitä, Herra, että me saamme sinun lapsiasi olla. Kiitos pelastuksen armosta, pelastuksen lahjasta. Ja kiitos siitä, Herra, että sinä tahdot meitä jokaista kantaa, viedä eteenpäin, Herra. Sinä tahdot jokaista meitä käyttää. Me tahdomme kiittää siitä, Herra, hyvyydestä, mitä olet meille osoittanut, Herra. Meillä on monet asiat hyvin, Herra. Meillä on ollut niin paljon terveyttä, että me olemme tänään päästy tänne. Ja meillä on, Herra, niin paljon asiat hyvin, että me saamme tänään elää ja elää rauhallista elämää. Kiitos siitä, että meillä on puhdasta vettä. Kiitos siitä, että meillä on ruokaa. Kiitos siitä, että meillä on, Herra, vapaus kokoontua yhteen. Kiitos siitä, että meillä on, Herra, pelastus sinussa. Kiitos ristin työstä ja ylösnousemuksesta, Herra. Kiitos siitä etuoikeudesta, että on saanut löytää sinut, Herra, pelastajakseen. Kiitos siitä, että saa viedä sinun sanomaasi, Herra. Kiitos siitä, että sinä olet pyhän henkesi kautta meissä. Kiitos siitä, että sinun henkesi saa meissä vaikuttaa. Ylistys ja kunnia sinun nimelle, Herra. Kiitos siitä, että sinä näit kaireet, jotka kohoittiin sinun puoleen. Sinä tunnet ja tiedät kaiken, Herra. Sinä tiedät meidän rukousaiheemme, meidän kaipuumme, meidän kipumme, meidän sairautemme, meidän hätämme, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sinä vastaat niihin. Pyydämme, että vastaa pian, Herra. Auta meitä kuulemaan se sinun vastauksesi, Herra. Avaa meidän korvia kuulemaan, Herra. Opeta meitä kuulemaan sitä sinun ääntäsi. Auta meitä, Herra, viettämään sinun kanssasi aikaa niin, että, Herra, me opimme ja ymmärrämme ja tunnistamme sinun äänesi, Herra. Tässä maailmassa on monenlaisia ääniä, Herra,
jotka yrittää meitä ohjailla ja viedä eri suuntiin, mutta Herra, auta niin, että me opimme tunnistamaan sinun äänesi, Herra, ja kuulemaan sen selkeästi niin, että me tiedämme, mistä ovista kulkea, Herra, mikä on se polku, jota sinä tahdot meidän menevän, mihin suuntaan, Herra, tien risteyksestä kääntyä. Kiitos siitä, Herra, että sinä johdat ja viet meitä eteenpäin. Kiitos siitä, Herra, että me saamme rukoilla, että puhu, palvelijasi kuulee. Kiitos siitä, Herra, että me saamme olla sinun palvelijoitasi, saamme olla sinun työtovereitasi, Herra. Saamme tehdä sitä työtä, mitä sinä olet meille antanut tehtäväksi, Herra, ihan tuolla arjen keskellä. Kiitos siitä, Herra, että me saamme todella tuolla arjen keskellä puhua niitä sanoja, Herra, mitä sinä lasket sydämelle, Herra. Vaikka siellä keskustelussa toisten kanssa, Herra, kun tapaa, niin Herra, sinä annatkin sanat, että sanot tällä tavalla ja me saamme uskossa ojentautua ja sanoa nuo sanat ja ne voi olla, Herra, toiselle rohkaisuksi, kenties pelastukseksi. Herra, me emme tiedä, mikä vaikutus aina meidän sanoillamme voikaan olla. Varjele, Herra, meidän kielemme pahaa puhumasta ja auta niin, Herra, että me voimme puhua hyvää toisista. Kiitos siitä, Herra, että sinä tahdot meitä jokaista auttaa ja siunata. Kiitos siitä, Herra, että sinä tänä päivänä parannat sairaita. Kiitos siitä, että tänä päivänä, Herra, sinä ilmestyt parantajana. Kiitos siitä, että saamme rukoilla sairaiden puolesta. Saamme rukoilla, Herra, niiden läheisten puolesta, jotka sairastavat. Pyydämme, Herra, paranna. Ilmesty parantajana, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sinä voit ottaa kivun pois. Sinä voit ottaa, Herra, tuskan pois. Sinä voit, Herra, parantaa ihan flunssasta ja kuumeesta nuhasta. Sinä voit parantaa, Herra, syövästä. Sinä voit parantaa, Herra, muistisairaudenkin, Jeesus. Kiitos siitä, Herra, että sinulla on valta ja voima eri sairauksia parantaa, Herra. Kiitos siitä, että sinulla on valta ja voima. Sinun veresi voimaa saamme julistaa. Kiitos siitä, että saamme tuoda läheisemme, ystävämme, sukulaisemme, Herra, ne, jotka eivät sinua tunne, Herra, sinun eteesi, joilla ei ole henkilökohtaista suhdetta sinun kanssasi, Herra, joiden puolesta, Herra, olemme kenties rukoilleet pidempään. Herra, heitä kannamme sinun eteesi, meidän naapurimme, perheenjäsenemme, Herra. Pelasta, Herra. Kutsu omaksesi, Herra. Auta niin, että me voisimme olla vetämässä heitä sinun luoksesi, Herra. Auta niin ja armahda niin, että me ainakaan loitontaisi heitä sinun luotasi, vaan, Herra, voisimme olla vetämässä sinun rakkautesi läheisyyteen. Siunaa, Herra, meidän sukulaisiamme ja perheenjäseniämme, naapureitamme, Herra. Auta niin, että, Herra, he voivat löytää pelastuksen sinussa. Kiitos siitä, Herra, että se on se suurin ihme, minkä me näemme, Herra, kun ihmissielu pelastuu, tulee kuuliaisiksi sanalle, Herra. Kiitos siitä, että ihmeet ja merkit saa seurata julistettua sanaa. Kiitos siitä, Herra, että sinä todisesti tahdot, Herra, että me rukoilemme, tahdot, että me lähestymme sinua, Herra, että me anomme niitä sieluja, Herra. Me pyydämme sitä, että meillä on hätä niistä sieluista, Herra. Meillä on tuska ja ahdistus siitä, Herra, että on niin paljon, jotka kulkevat kohti kuolemaa, jotka kulkevat kohti ikuista kadotusta, Herra. Anna meille hätää sinun noista kadotutuista ihmisistä, noista kadotutuista sieluista, Herra. Anna meille rakkautta heitä kohtaan. Anna meille, Herra, niin, että me osaamme osoittaa sitä sinun rakkauttasi heille oikealla tavalla, sinun lempeyttäsi. Kiitos siitä, Herra, että sinä rakastat jokaista ihmistä, vaikka et syntiä rakastakaan, Herra. Kiitos siitä, että sinä totisesti jokaista tahdot pelastaa, jokaisten tahdon, Herra, kutsua omaksesi. Ylistys ja kunnia sinun pyhälle nimelle, Herra. Kiitos siitä, mitä sinä olet. Kiitos siitä, mitä sinä olet, Herra. Halleluja. Kiitos, että sinä vastaat meidän rukouksiimme, meidän pyyntöihimme. Siunaamme, Herra, myös meidän lähettäjämme, Herra, tuolla Unkarissa, Herra. Anna Linnealle ja Eerolle terveyttä, Herra. Kiitos siitä, että näet Eeronkin kaikki asiat ja tilanteet, Herra, mitä hänen elämässään on, Herra. Kiitos siitä, että sinä vaikutat tahtomista ja tekemistä tuossa miehessä, Herra. Ja kiitos, että johdat hänen askeleitaan, Herra. Siunaa Linnea, ole hänen kanssaan, Herra. Kiitos siitä, Herra, että tuot heitä oikealta ja vasemmalta, Herra. Kiitos siitä, Herra, että annat heille kaikkiin niihin kohtaamisiin, Herra, viisauden ja voima, Herra. Kiitos siitä, Herra, että saamme kantaa rukouksin tuota pariskuntaa, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sinä voit heitä siunata ja auttaa. Siunaa, Herra, myös muut seurakunnan tukemat lähetit, Herra. Kiitos, että olet heidän kanssaan. Anna heille apusi ja tukesi, Jeesus. Kiitos siitä, Herra, että sinä
kannat ja viet perille, Herra. Siunaamme näitä maailman tilanteita, pyydämme siunausta Israelille, Herra, tuolle omaisuuskansallesi, Herra. Varille Israelin maata, Herra. Siunaa siellä, Herra, Palestiinassa, Herra. Siunaa jokaista palestiinalaista, jokaista juutalaista, jokaista arabia, Herra. Eri kansakuntia, joita tuolla Lähi-idän alueella on, Herra. Kaikkia niitä kansoja ja maita siinä Israelin ympärillä tahdomme siunata, Herra. Kiitos, että sinä voit lähettää tuonne, Herra, vastauksen noiden ihmisten kipuun ja hätään, Herra. Sinä näet, minkälaisessa vihan kierteessä siellä ollaan, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sinä voit muuttaa ihmisten sydämiä. Sinä voit pelastaa noista kansakunnista, Herra, ihmisiä sinulle, Herra. Kiitos siitä, Herra, että me saamme siunata ja pyytää, Herra, sinun apuasi ja armoasi, Herra. Kiitos siitä, Herra, että saamme siunata Ukraina ja Venäjän kansoja, Herra. Saamme noita kansakuntia, jotka ovat sodassa tällä hetkellä, niin pyytää, Herra, että sinun armosi ja rauhasi voisi laskeutua tuonne, Herra, ja he voisivat sopia. He voisivat löytää rauhan tuohon tilanteeseen, Jeesus. Kiitos siitä, Herra, että siunaat kristittyjä näissä maissa, Herra. Siunaat ja annat heille voimaa, Herra. Kiitos siitä, Herra, että siunaat ihan jokaista, Herra. Niitä, jotka ovat siellä ihan hätä keskellä, Herra. Nälissään, Herra. Kylmissään, Herra. Kiitos, että sinä heitä tahdot koskettaa ja auttaa, Herra. Anna apusi tuonne. Auta, että se apu, mikä täältä Suomestakin on, Herra, monin tavoin lähetetty, niin Herra, se saa mennä perille asti, Herra, oikeisiin kohteisiin, Herra. Ja kiitos niistä välineistä, Herra, mitä sinne on saatu lähettää, Herra. Niistä työkaluista, Herra, busseista, Herra, kaikesta, Herra, asioista, mitä on sinne voitu lähettää, Herra. Kiitos siitä, Herra, että me saamme lähettää myös nämä rukoukset sinne, Herra, ja siunata heitä ja pyytää, Herra, että sinä annat apusi ja armosi. Kiitos siitä, Herra, että me saamme siunata vainottuja kristittyjä, Herra, niitä, jotka sinun nimesi tähden joutuvat kärsimään, Herra. Anna heille apusi, anna heille voimasi, Herra. Täytä heitä pyhällä hengellä ja tulella niin, että he saavat kokea, Herra, oikein sen tulen, Herra, jonka vain sinä voit antaa, Herra. Sen saman tulen, Herra, joka helluntaina laskeutuu opetuslapsien ylle, Herra. Vahvista heitä, Herra. Auta niin, että mikään ei saa heitä kieltämään sinun nimeäsi, Herra. Auta heitä heidän haavojensa kanssa, heidän kärsimyksensä kanssa, Herra. Siunaa Jeesus. Ylistys ja kunnia sinun nimelle, Herra. Kiitos siitä, mitä sinä teet. Siunaamme tätä maatamme ja kansaamme, Herra. Armahda Suomen maata. Siunaa päättäjämme, Herra. Anna heille viisautta. Kiitos siitä, Herra, että saamme siunata eduskunnassa, Herra, jokaista kansanedustajaa, hallitusta, Herra, kaikkia ministereitä, Herra. Kiitos siitä, Herra, että annat heille viisautta. Pilasta heitä, Herra. Kiitos siitä, että siunaat tätä meidän paikakuntaamme Kihniötä, Herra. Siunaat täällä, Herra, jokainen yritys, Herra, jokainen seurakunta, Herra. Kiitos siitä, että siunaat päättäjät, Herra. Kiitos, ylistys ja kunnia sinun nimellä. Saamme siunata lapsia ja nuoria tällä paikakunnalla ja tässä maassa, Herra. Anna niin, että, Herra, se liikehdintä ja herätys, mikä on nuoristen keskuudessa alkanut, Herra, se saa levitä ja laajata, Herra, paikkakunnalta toiselle, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sinä kutsut omeksesi, Herra. Siunaa Jeesus, halleluja. Ylistys ja kunnia sinun nimellä, Herra. Kiitos, että jäät meitä siunaamaan, Herra. Pidä meistä huolta tulevina aikoina ja päivinä. Kiitos siitä, että olet Herrojen Herra ja kuningasten kuningas. Me jäämme sinun käsiisi, Herra, tänäkin päivänä. Jeesuksen nimessä. Amen.